Tämän miehen uskomatonta ansioluettelua emme ehdi lukea kokonaan, mutta pintariipaisuna mies on jääkiekon puolella Stanley Cup-voittaja sekä olympia- ja MM-mitalisti. Nimen kaikki jo tietävätkin, mutta tiesittekö, että Jere Lehtinen on edustanut Honkaa melkein 10 vuoden ajan? Tässä miehen terveiset teille. No niin, Honka junnut. Muistakaa pelata paljon, paljon potkuja, pelatkaa yhdessä. Pelatkaa yksin paljon, harjoitelkaa paljon, pitäkää hauskaa siellä kentällä. Välillä se ei ole kivaa, välillä sitä räntää, vettä, mitä vaan, niin coachi huutaa, mutta muistakaa aina se hauskuus, mitä jalkapallossa on. Että itse sai hyvät avut elämälle jalkapallosta ja paljon kavereita ja paras muisto Helsingin Cupin finaalissa kerran pelannut D-junnuissa ja ehkä sieltä se tie sitten vaikka vaihtui laji jääkiekkoon ja Dallasiin, niin sai vähän tuntumaan yleisöstä ja millaista se on pelata tuollaisessa paikassa.